kello lähestyy varttia vaille 3 juhannusyön aamuyössä. Rovaniemellä tässä ollaan Ounasvaaralla ja aurinko on jo hyvää vauhtia nousemassa tuolta lentokentän suunnalta poutaisessa säässä, joka on hieman pilvinen ja reilut 10 astetta on se vallitseva lämpötila nyt yölläkin. Sää on melkoisen tyyni ja juhannusjuna on matkalla varmaankin jossakin kannuksen paikkeilla. Seuraava pysähdyshän junalla on sitten Ylivieskassa. Siellä muistaakseni on maitorieskaa, jotakin herätuotteeseen liittyvää sitten ohjelmassa. Ylivieskahan on elintarviketeollisuudestaan kuuluisa kaupunki. Ja tänne Rovaniemelle juna olisi saapumassa noin 5 tunnin kuluttua. Ja rautatieasemalla tuossa noin tunti sitten oli jo jonkin verran piuhaa viritelty semmoista lähetysauton tyyppisestä rautatieaseman katolle ja koivuin. Ja semmoisen maitolaiturin rakennuksen kerran oli asemaa jo koristeltu. Ja siellä sitten Lapin Marta tarjoilevat aamupalaa nälkäisille, tai ei nyt kovin nälkäisille, mutta kuitenkin matkustajille, jotka ovat saaneet jo herkutella ihan varmaan jo näillä tosiaan maitorieskoilla ja muillakin paikallisilla tuotteilla sitten matkan varrella. Ja oikein mukava sää heidät sitten, ainakin ennusteiden mukaan ilmeisesti heidät vastaanottaa tänne Lapin kesään yöttämään yöhön ja vehreyteen Rovaniemelle.